Hyvä Timo. Joo, kiitos. Ja tästä se lähtee ja tervetuloa minunkin puolesta. Jokin tai joku teistä on helsinkiläisten keulakuva seuraavat 4 vuotta. Ellei maailma murene tai jotain muuta tapahdu, niin lähdetään tämmöisestä pikkusen persoonallisemmalla liikkeelle tämä juttu. Nimittäin katuosoite, kaupunginosa, saattaa joillekin määritellä enemmän kuin teidän poliittinen puolueenne, niin käydään se ensin, että mistä te olettekaan kotoisin. Jussi Halla, missä te olette syntynyt, missä te asutte Helsingissä, missä te olette asunut Helsingissä? Minkälainen paikka Helsinki teille on? Olen syntynyt Tampereella ja varmaan siitä jää jonkinlainen jälki ihmisen identiteettiin loppuelämäksi, jos ei muuten, niin ainakin jääkiekko-orientaation osalta. Olen asunut vuodesta 1995 asti Helsingissä, ensimmäiset 5 vuotta Munkkiniemessä, Munkkiniemen puistotiellä. Ja sen jälkeen tapasin tulevan vaimoni ja muutimme yhdessä Eiraan. Ja siellä olemme sen koomin asuneet. Onko luontevaa olla unohdetun kansan edustaja tohtori Eirasta? Tämä on kysymys esitetty ennenkin, mutta enpä malta olla kysymättä. No ei se tähän asti ole tuottanut minkäänlaisia ongelmia sen enempää minulle kuin sille perussuomalaisten äänestäjäkunnallekaan. No niin. Ja Anni Sinnemäki, sama kysymys. Mä olen kotoisin täältä, on alun perin Töölöstä. Mä oon asunut aika monessa paikassa Helsingissä, koska lapsena me asuttiin aina vuokralla. Se muuten sanoa, anteeksi maalaisuuteni, niin pitääkö se sanoa Töölöstä? Pitääkö se takavokaali venyttää aina? Tästähän kiistellään, se vähän kai riippuu, että miten sen ajattelee. Töölöstä, mä sanoisin. Lapsena me asuttiin välillä isoäitien asunnossa, välillä domuksella, opiskelija-asunnossa. Olen asunut Helsingin kaupungin vuokra-asunnossa Ruoholahdessa ja niin Kampissa kuin sitten vaikka Vallilassa. Ja ehkä viimeisen säästön parhaimmaksi mun nykyinen osoitteenihan on Pormestarin Rinne. No niin, Nasima Razmyar, SDP. Kiitos, täytyy myöntää, että Annin kanssa me ollaan kyllä muutaman kerran naurettu hyvällä tavalla tälle, että olet oikean osoitteen valinnut. Mutta siis en ole paljasjalkainen helsinkiläinen, olen syntynyt Kabulissa ja sieltä perheeni kanssa Helsinkiin Suomeen muutettiin vuonna 1992 ja mä oon asunut Rovaniemellä muutaman kuukauden vastaanottokeskuksessa ja sitten lapsuuteni melko lailla sekä nuoruuteni että oikeastaan aika lailla niin kuin myös jonkin verran sitä aikuisikääkin Käpylässä ja Käpylä on mulle erittäin rakas paikka. Ja nyt sitten perheeni kanssa asun Lauttasaaressa. Eli. Johanna Vartiainen. No minä olen helsinkiläinen, olen syntynyt Helsingissä, asunut varhaislapsuutta ja nuoruutta Haagassa, Kontulassa ja Töölössä, mutta myös lapsuuttani ja aikuisuuttani viettänyt monia vuosia ulkomailla, asunut Pariisissa, Lontoossa ja Tukholmassa ja kiinnyn kaupunkeihin, joissa asun, rakastan suuria kaupunkeja, mutta näiden pitkienkin ulkomaanaikojen jälkeen on kyllä kiva tulla Helsinkiin. Tämä on minun kotikaupunkini. Otetaan vieläkin tämmöinen persoonakohtainen. Jokaisella on joku anekdootti, ei lähdetä nyt ihan kaikista lapsuudesta. Mielellään ensimmäinen Helsinki-kokemus, joka on jäänyt joku mielikuva mieleen, sattuma tapahtumaan, niin Halla-aho, vaikka olet Tampereelta, niin mikä pärähti ensimmäisenä mieleen, kun Helsingin näit? No Helsinki vaikutti tietysti hyvin suurelta kaupungilta tamperelaisen näkökulmasta. Hyvin varhainen kokemus, joka on jäänyt mieleeni, on se, että päätin lähteä kaupungille. Se oli varmaan 2. tai 3. päivä Helsingissä ja olen huolissani siitä, että menen 4. ratikalla liian pitkälle ja jäin useampia kertoja sen matkan aikana liian aikaisin pois. Ja siis niin, että menin sitten taas uudestaan ratikkaan ja jatkoin muutaman pysäkin väliin, jäin varmuuden vuoksi pois. Ja olisiko niin, että olisin päässyt jonnekin tuonne Etutöölöön asti ja sitten luovutin tämän ratikkamatkailun ja kävelin loppumatkan. Oppirahat maksettava. Anni Sinnemäki. No mäkin ajattelen, että mun ihan varhaisimpia muistoja liittyy myös raitiovaunuihin. Siihen aikaanhan raitiovaunuissa oli rahastajat, jotka istuivat korkealla ja penkit oli sellaista punaista, helposti hikeentyvää nahkaa. Ja tykkäsin tosi paljon siitä, jos iso äiti otti mut mukaan Stockmannille, joka oli ehkä sitten 3 ratikkapysäkin pituinen matka Töölöstä ostoksille. No mites Nasima, Kabulin jälkeen, mikä täällä jäi ensimmäisenä Helsingissä mieleen? Ilmeisesti kylmyys.
No ei oikeastaan, kyllä Kabulissakin on 4 vuoden aikaa, mutta tosin olin siellä aika pienenä lapsena, että kovin suuria muistoja ei ole. Kyllä mä Helsingissä sanon kuitenkin sen, kun Rovaniemeltä muutettiin sitten sieltä vastaanottokeskuksesta tänne omaan kotiin ja vihdoin oli se oma koti. Ja muistan niitä ensimmäisiä kesiä, kun sitten vanhemmat päättivät, että tehdään nyt jotain mukavaa ja meidät vietiin Suomenlinnaan. Se pieni venematka sinne Suomenlinnaan, niin muistan, että kun me veljeni kanssa pidettiin kädestä kiinni ja ajateltiin, että tuuli vie meidät ehkä mukanaan, mutta päätettiin, että ei vie. Ja muistan hyvin, kun ajattelin, että voiko olla jotain näin kaunista ja rauhallista. Ja siitä varmaan rakkaus merta kohtaan on vielä edelleen tänäkin päivänä vahvasti sydämessä. Mites Juhana Vartiainen, ennen kuin talousteoriat täyttivät nuoren miehen pään, niin... No tuskinpa. Kyllä Helsingin muistot on mulla varhaislapsuusmuistoja. Me asuttiin Haagassa Näyttelijän tiellä ja muistan, miten mun isäni ulkomaan matkalta toi mulle potkulaudan, jossa oli todella hyvin laakeroidut pyörät. Mä olin äärettömän onnellinen ja laskin sitä Näyttelijän tien pientä mäkeä ja samalla vauhdilla pääsin jonnekin Taalian aukiolle asti. Sitä toistin monta kertaa ja olin äärettömän onnellinen. Nyt kun siellä käy aikuisena, niin huomaa, että se mäki on kyllä aika pieni. Näin ne muuttuu. Meillä on nyt kuitenkin 2 apulaispormestaria tässä paikalla ja nyt pitäisi niin kuin valita niitä jälleen uusia, mutta yksi varsinainenkin, niin minkä näköisiä kokemuksia tai minkälaisia kokemuksia teillä on tältä 4 vuodelta? Onko tämä hyvä malli? Se alkoi hirveän sympaattisesti, te olitte kuin yhtä tiimiä, mutta vanha kyynikko arveli, että tuo rakkaus ei kovin pitkään kestä, eikä se sitten kestänytkään. Eli minkä näköisiä kupruja on? Onko tämä hyvä malli, tämä pormestarimalli Helsinkiin? Anni Sinnemäki, ole hyvä. Mun mielestä tämä ehdottomasti on hyvä malli. Ja vaikka tässä on ollut vähän ylä- ja alamäkiä kiistämättä, niin musta on tärkeää katsoa sitä kokonaisuutta. Tämä on malli, jossa ihmiset voi kuntavaaleissa vaikuttaa siihen, että ketkä muodostaa kaupungin ylimmän johdon ja kuka on kaupungin pormestari. Tämä tarkoittaa myös sitä, että vaaleilla on suora vaikutus valtuustoon ja valtuustolla kaupunkistrategiaan, joka on voimassa 4 vuotta, samoin kuin kulloinenkin ylin johto. Eli se tuo sitä demokraattista dynamiikkaa kaupunkiin oikealla tavalla. Ja sitten niin kuin kaikissa järjestelmissä, niin tässä on vaikeampia paikkoja, helpompia paikkoja. Joskus yhteistyötä on helpompi tehdä, joskus vaikeampi. Itse ajattelen, jos tuun valituksi pormestariksi, että käytän hyväkseni niitä kokemuksia, joilta tältä kaudelta on, ja yritän myös oppia niistä vaikeista paikoista johtajana, joita tässä on ollut. Ja sama kysymys. Varmasti demokratian tärkeä kulmakivi on se, että millä tavalla kansalaisten ja kuntalaisten ääntä viedään eteenpäin meidän poliittisten päättäjien kautta. Ja kyllähän se varmasti tulee näkymään kuntavaalikeskustelut ja ne teemat, jotka tällä hetkellä herää ja ovat heränneet meidän tulevassa kaupungin strategiassa. Eli kyllähän tämä on avoimempi ja demokraattisempi tapa hoitaa Helsingin asioita. Mutta mikään järjestelmä ei ole täydellinen, ei ole ollut meidänkään osalta. Ja kuten tiedetään, Tampereella on ollut jo useampi kausi ja siellä edelleen jaksetaan viilata ja katsoa mallia. Että varmasti seuraavalla kaudella olemme viisaampia ja itse olen monesti korostanut, että se ei ole pelkästään se malli, vaan millaisen toimintakulttuurin me luomme. Ja se on pitkälti kyse myös itse pormestaristosta. Niin. Kannattaa vielä katsojille ja kuulijoille selventää, että tilannehan on kuitenkin ihan lainkin mukaan se, että todennäköisesti joku teistä se pormestari on, mutta ei mikään pakko ole. Eli Helsingin valtuusto 85 valtuutettua voi valita kenet tahansa, jos sopu syntyy pormestariksi. Mutta tästä keskuudestaan, niin juuri tätä minä tarkoitin, että keskuudestaan, mutta niin, nyt näillä nimillä nyt lähdetään, ja te olette puolueenne kasvot tässä kisassa, ja näin. Tällä mennään, mutta kysymys kaikille, joka liittyy just tähän kysymykseen, sitoudutteko te Halla-ahosta alkaen kaikki, sitoudutteko te edes siihen, että valtuuston suurin ryhmä saa sen pormestarin paikan? Huhuja kulkee jo vihreiden vasemmiston välipuheesta ja muista, että meneekö se, tämä on helppo kysymys vastata tässä tentissä, että saako suurin valtuustoryhmä automaattisesti pormestarin paikan ja sitoudutteko te pormestarin ehdokkaina siihen? Jos joku kuuli joku jyrähdyksen, niin täällä Helsinkiä louhitaan täällä jalkojemme alla, mutta eteenpäin. Pyörätunneli. No tokihan me lähdemme siitä, että valtuusto valitsee pormestariksi suurimman valtuustoryhmän nimeämän pormestariehdokkaan, mutta olemme toisaalta kyllä kuulleet sellaisiakin
huhuja ja puheita, että tämä ei välttämättä olisi aivan ehdoton sääntö, varsinkaan siinä tapauksessa, että suurimmaksi puolueeksi nousisi jokin ryhmä, joka ei nauti muiden ryhmien aukotonta luottamusta, joten kyllä tämä on varmaan syytä pitää siinä mielessä auki, että emme sido tulevan valtuuston käsiä, sillä hän, niin kuin vetäjä itse sanoi, on mahdollisuus valita keskuudestaan kuka tahansa pormestariksi. Anni Sinnemäki, sitoudutko osaltasi siihen, että pormestariksi nousee suurimman valtuustoryhmän nimeämä ehdokas? Mä osaltani sitoudun siihen. Ja uskotko, että muut vihreät sitoutuu kanssa? Mä en ole kuullut tällaisia huhuja, enkä oikeastaan usko, että sellaisia tosissaan levitetäänkään tai että sellaisia keskusteluja tosissaan olisi. Meillähän on toimittu tosi pitkään niin Helsingissä, että me tehdään tosi laajasti yhteistyötä. Meillä on myös ollut se tilanne tosi pitkään, että meillä on vihreiden, demareiden ja vasemmistoliiton enemmistö valtuustossa, mutta kaupunkia on johtanut kokoomuslainen, kun kokoomus on ollut suurin puolue. Tämä on ollut se traditio, miten on toimittu, suurimman puolueen asemaa on Helsingissä kunnioitettu, enkä oikein näe, että miksi tässä nyt toimittaisiin toisin. Niin, varmasti iso kysymys on se, että suurimman puolueen asemassa täytyy kunnioittaa myöskin koko valtuuston enemmistön tahtotilaa ja ennen kaikkea sitä demokratiaa. Ja siihen, kun pormestari sitoutuu, niin ilman muuta täystuki. Mutta siis koko valtuusto, mutta ei välttämättä sitouduta siihen, kun tätä käydään ja tänne oikein väkisin tungettu tämä pormestarimalli, jossa niin kuin myydään se mielikuva, että suurimman suosituin, ei välttämättä äänimäärältään suosittu, mutta suurimman valtuustoryhmän. Kyllähän se on lähtökohta, että myöskään minä en ole tällaisia huhuja. Sitoudutko henkilökohtaisesti, että toimit näin? Ilman muuta tämä on ollut lähtökohta. Joo. Juhana Vartiainen, tässä olisi yksi mahdollista kokoomus pelata vihervasemmiston voimia syrjiin, vaikka kokoomus olisikin suurin puolue. Pelottaako tällainen näköala ja sitoudutteko itse tähän samaan? Ilman muuta sitoudumme siihen, että suurimman valtuustopuolueen pormestariehdokas valitaan pormestariksi. Se on siksikin ainoa reilu tapa, että tästä suurin osa äänestäjistä lähtee. Ja silloin on tietysti oikein, että toimitaan sen mukaan, mitä äänestäjät on ajatelleet äänestäessään. Ja Juhana Vartiainen voi jatkaa. Kysymys on jälleen kaikille, että kun näitä tulee, niin kuin nyt koronan aikana on nähty, eli täällä Helsinki joutuu pelaamaan kaksilla korteilla, varsinkin puolueen ehdokkaat, että teillä on hallituksessa esimerkiksi vihreät, SDP, ja tässä koronassa on ollut tässä on oikein nyrkit paukkuneet näin niin kuin verbaalisesti mielessä, niin kumman joukossa te pelaatte jatkossa, Helsingin kaupungin vai oman puolueenne? Ja mä kohdistan tämän nyt, aloitetaan asemasta, SDP, koska Krista Kiuru ja Vapaavuori ja koko Helsingin johto on ollut napit vastakkain, niin tässä on tullut myöskin semmoinen SDPn ja Helsingin välinen tahtojen ja taistelutila, niin kumpan sitoudut, Helsingin etu vai SDPn etu? Kyllähän me olemme helsinkiläisten asialla ja itse ennen kaikkea sitoudun siihen, että helsinkiläisten vaikka SDP on pääministeripuolue. Totta kai, että puolueen kanssa käydään ja pitääkin käydä hyvää vuoropuhelua, että tällaista nyrkkikeskustelua en tunnista enkä sellaista harrastaa. No kyllä sellaista niin kuin kaikki muut tunnisti Krista Kiurun ja Jan Vapaavuoren välillä ja sitten lisään tähän vielä, että sama keskustelu jatkui tietenkin. Vantaalla on myöskin sosiaalidemokraattinen kaupunginjohtaja, ja hänkään ei tullut toimeen oikein. Täytyy ymmärtää, että Krista Kiurulla on ollut oma näkemys tietenkin, miten hän on tätä koronapandemiaa nähnyt ja ajatellut sitä hyvin terveyden näkökulmasta. Meidän tehtävä on ajatella helsinkiläisiä elinkeinoja, helsinkiläisten terveyttä ja ennen kaikkea helsinkiläisten asemaa. Eli kyllä jokaisen meidän vastuulla ja tehtävällä on ennen kaikkea puolustaa helsinkiläisten asemaa. Anni Sinnemäki, vihreät vai Helsinki? Helsingin johdossa toimitaan helsinkiläisten puolesta ja puolustetaan helsinkiläisiä näkökulmia suhteessa kulloisenkin, niin kuin mikä tahansa se maan hallitus on. Itse näissä tehtävissä on ollut sekä siinä aikana, että meillä oli Sipilän hallitus, että nyt sitten Antti Rinteen ja Sanna Marinin hallituksen aikana. Omaan tyyliin ei ehkä kuulu niin kuin semmoinen kova julkinen skabaaminen, mutta musta se lähtökohta on selvä tietenkin, että käydään dialogia, tehdään yhteistyötä ja tehdään mahdollisimman selväksi se, että mikä on helsinkiläinen ja helsinkiläisten todellisuus ja miten se tulisi huomioida maan hallituksen päätöksissä ja linjauksissa. Ja Juhana Vartiainen, kokoomus, teilläkin saattaa olla tilanne, että vaikka nyt kokoomus on oppositiossa, mutta eduskuntavaalit hämöttää viimeistään 2 vuoden kuluttua, niin Helsinki vai puolue? No minä ainakin aion pormestarina puolustaa helsinkiläisiä ja helsinkiläiset todella tarvitsee sitä. Kun katsoo politiikkaa myös Arkadianmäeltä käsin, niin huomaa, että
Helsinki tarvitsee aika sisukkaan ja kovan, en nyt sanoisi kovan nyrkkisen, mutta kuitenkin kovapintaisen puolustajansa. Ei vähiten, kun katsoo tätä sote-uudistusta. Joo, Halla-ahollahan tämä on helppo kysymys, koska hän on pormestariehdokas, mutta myös puolue käytännössä katsoen, koska hän on puheenjohtaja. Siksi esitänkin toisen kysymyksen. Jos teidät valitaan esimerkiksi apulaispormestariksi, niin jätättekö eduskunnan ja siirrytte Helsingin kaupunkiin? Mä vastaan mieluummin tähän ensimmäiseen kysymykseen, johon kaikki saivat Toki saat vastata, mutta vastaatko myös toiseen? Se, että puolue tekee yhdenlaista politiikkaa maan hallituksessa ja toisenlaista politiikkaa paikallistasolla, tarjoaa luonnollisesti herkullisia tilaisuuksia irvileuvoille ja poliittisille vastustajille, mutta kyllä se on ymmärrettävä se tilanne, että puolue valtakunnan politiikassa joutuu huomioimaan koko maassa toimivien edustajiensa näkemykset ja rakentamaan puolueen kokonaislinjan. Ja hallitusyhteistyössä joudutaan tietysti vielä huomioimaan niiden hallituskumppaneidenkin näkemykset, joten pidän täysin normaalina sitä, että paikallistasolla tehdään erilaista politiikkaa, tai se saattaa olla ristiriidassa saman puolueen valtakunnan politiikassa tekemien linjausten kanssa. Muistutan viime kaudesta, jolloin kokoomus ajoi sote-uudistusta hallituksessa ja vastusti sitä Helsingissä, ja nyt nämä kaikki muut tekevät tismalleen samaa, kannattavat hallituksessa ja vastustavat Helsingissä. Näkisin, että perussuomalaisten kohdalla intressiristiriitaa kuitenkaan ei Helsingin ja muun maan välillä ole, koska kaikista muista puolueista poiketen me vastustamme Helsingin kasvukiimaa muun maan kustannuksella. Meidän mielestämme se ei ole Helsingin etu, eikä se ole muun maan etu. Ja se kysymys 2. Jos äänimäärä ryhmällänne riittää, siis perussuomalaisilla, että valtuustoryhmä on riittävän suuri, että harva uskoo, että ihan pormestariksi nousette ja suurimmaksi ryhmäksi, mutta jos kuitenkin sattuisi niin, että apulaispormestaripaikalle niin kuin yltäisi, jätättekö eduskunnan? Pormestaristohan kootaan sopimuksella, niin. Ja me osallistumme tällaiseen sopimukseen vain siinä tapauksessa, että osallistumalla voimme saavuttaa jotain, mitä emme voi saavuttaa osallistumisella. Minulla ei ole minkäänlaisia henkilökohtaisia kunnianhimoja tämän asian suhteen, siis kun puhutaan varapormestarin tehtävistä. Siellä oli... Niin, mielestäni on erittäin tärkeää puhua Helsingin edunvalvonnasta. Sehän on meidän tehtävä, mutta edunvalvontaa tehdään monella tapaa. Tässä ollaan korostettu toisaalta nyrkkiä ja kovaa sanaa ja sitten toisaalta itse korostan vahvaa yhteistyötä ja se tapahtuu ennen kaikkea keskustelun kautta ja siinä, että pormestaristo sitoutuu näihin yhteisiin tavoitteisiin. Kyllä viime kaudella sote-malli oli huono ja me pystymme hyvin vahvasti tuomaan koko pormestariston näkemystä ja se on hyvin otettu vastaan ja Helsinki saa tällä hetkellä oman erillisratkaisun. Toki sote ei ole täydellinen meidän kannalta tietenkään tälläkään hetkellä, eli edunvalvontaa vielä edelleen tarvitaan ja sitä pitää jatkaa. Käydään liksan läpi kanssa, koska tämähän on työpaikkahaastattelu. Palkka nousee nyt 300 euroa kuukaudessa, eli 16 000 euroon kuukaudessa. Onko Joana Vartiainen, riittääkö liksa? Oletko tyytyväinen vai pitääkö saada vielä lisää? Käyttänyt pääministeriä joskus tässä vertailukohtana. Pääministerin palkkiohan on 13 390 euroa ja puolet kansanedustajan palkkiosta, eli 3 500 siihen päälle. Kenen palkkioista sä nyt, Timo, puhut? Minkälaisista? Niin, ei ole mitään palkkoja nousemassa. 1300 euroa kuussa nousee verrattuna vapaavuoden palkkioon. Eilen taidettiin päättää, että ei nouse. Eilen? Tein juuri esityksen, jota vihreät kannattivat pormestariston palkkoja. Oliko ei tämä ole hyvä kysymys, koska mä en ole huomannut ja täytyy mennä tyhmyyteen. Sitä varten me ollaan täällä, että me korjataan toistemme väitteitä. No miksi sitä leikattiin? Se on kuitenkin, olin jatkamassa näitä kysymyksiä, että se on Suomen suurin työnantaja. Eikö ole varaa, onko tämä populismi, että ei ole varaa maksaa, niin kuin, ettei haluta ottaa tätä palkkaa? Se on Suomen suurimman työnantajan käytännössä toimitusjohtajan paikka. Keskustelua kaupunginhallituksessa käytiin muun muassa siitä, että miksi sen palkan tulisi olla korkeampi kuin pääministerillä. Varmaan tässä tilanteessa ehkä ennen kaikkea vaikutti se, että kun me ollaan käyty paljon palkkakeskustelua ja palkitsemista nyt siitä, että miten tämän vaikean vuoden aikana on pystytty palkitsemaan Helsingin kaupungin isoa joukkoa työntekijöitä, niin katsottiin, että tämä ei ollut oikea kohta tähän pormestariston palkankorotuksiin. Kysypä jatkokysymykseen vielä vastaan, että nyt vaalien alla ei tietenkään sitä tehdä, mutta miten vuoden kuluttua, niin sitten kun vaalit on käyty, niin nostetaanko tämä silloin esille, koska se on helpompi päättää? Tämä luulisin, että ei. Okay.
koko esitys hylättiin, mutta toisaalta meidän palkkojen täytyy olla kilpailukykyisiä myös eli johdon tähän voidaan ja palata esimerkiksi virkatehtävissä olevien vaalien palkat. jälkeen, koska nyt olisi ollut vähän kiusallista. No, esityksessä oli niin, että tämmöinen kokonaiskatsaus pitää tuoda myös kaupunginhallitukselle. Käsi pystyssä tästä. Joo, tässä on ehkä syytä muistella vuotta 2012, kun silloinen väistyvä kaupunginhallitus oli korottamassa kaupunginjohtajien ja apulaiskaupunginjohtajien palkkaa aivan törkeällä tavalla, ja tämä kaatui perussuomalaisten tekemään vastaesitykseen kaupunginhallituksessa, kun ei kehdattu kannattaakaan sitä. Huomautimme jo silloin, että Helsingissä kaupunginjohtaja tienaa enemmän kuin New Yorkin tai Lontoon pormestari, mikä on täysin absurdia, ja kun puhutaan kilpailukyvystä, että palkkojen pitää olla kilpailukykyisiä, Helsinki valitettavasti asettaa esimerkin pienemmille. Suomessa kunnanjohtajien ja pormestarien palkat pienemmilläkin paikkakunnilla ovat täysin kohtuuttomia ja järjettömiä, ja tästä seuraa kilpavarustelu, jolla jokainen voi perustella niitä omia palkankorotustoiveitaan sillä, että jossain vielä hikisemmällä paikkakunnalla on vielä korkeammat palkat. Vartiainen. No minusta demokratian hengessä ja siksi, että demokratian johtopaikoille saataisiin pätevää osaavaa väkeä, niin tällaisten palkkojen pitää olla korkeita. Totta puhuen mun puolesta pääministerin palkka voisi olla Suomessa korkeampikin. Ja se palkka koko luokka, josta lähdit Timo liikkeelle, on minusta aivan oikea. Selvä, mutta pysytäänpäs Juhana Vartiainen sinusta. Kokoomushan vaihtoi lennossa pormestariehdokasta, kun Kirsi Piha luopui. Kysyn siitä kohta toisen kysymyksen, mutta Juhana Vartiainen, Helsingin kaupunginvaltuustossa ette ole tehneet kaupungin ylläpitämän rekisterin mukaan yhtään aloitetta, ja Helsingin uutisten selvitysten mukaan olitte viime vuonna yksi eniten poissaoloillaan loistaneista edustajista. Mistä yhtäkkiä paukahti tämmöinen kipinä ryhtyä nyt pormestariehdokkaaksi, eli suoraan sinne niin kuin kuntapäätöksenteon ytimeen? No, mulla on ollut aika tukevat valiokuntavastuut eduskunnassa ja olen keskittynyt siihen. Mutta pormestarin työhän on eräänlaista toimitusjohtajan työtä, jossa pidetään huolta Helsingistä, helsinkiläisistä. Siinä johdetaan Suomen suurinta työnantajaa. Se ei ole ihan tavallinen poliittinen työ, tai se ei ole poliittinen työ samassa mielessä kuin moni muu politiikassa. Ja meillä on edessä aika vaikeitakin vuosia taloudellisesti. Mä haluan panna oman osaamiseni nyt likoon, jotta Helsingin kasvu ja kehitys jatkuisi hyvänä ja vahvana. Kirsi Piha todellakin luopui, koska siitä syntyi keskustelu, ja hän totesi, että kokoomuksessa on nyt sellainen arvojen kirjo, jota voisi olla vaikea edustaa, niin muuttuko tämä arvojen kirjo ja minkälainen se on nyt tämä kokoomuksen arvojen kirjo? Totta puheen se Kirsin ongelma ei jotenkin ole nyt minua koskettanut, kun minusta niin kokoomuksessa kuin ennen kaikkea kaupungeissa, kuten Helsingissä, on aina arvojen kirjo. Sehän on kaupunkien ihanuus, että ne on täynnä aivan erilaisia ihmisiä. Minä aion hoitaa helsinkiläisten asioita hyvin, ottaa vastuun niin helsinkiläisten taloudesta kuin Helsingin kaupungin taloudesta ja tasapainoisesta kehityksestä. Ja mun puolesta ihmiset saa sitten arvokartoilla sijoittua minne itse haluavat. Eli jotkut Ville Rydmanit tai mitkään muut kuppikunnat eivät vaikuta Juhana Vartiaiseen tässä, eli tämmöistä arvosekaamusta ei mielestäni ole tällä hetkellä. No ainakaan sellainen ei minua häiritse. Okei. Me jatketaan eteenpäin, ja tämä on kovastikin avoin kysymys, mutta varmasti yksi tärkeimpiä, mikä voidaan esittää, ja siksi se on juuri avoin kysymys. Ja aloitetaan se nyt vaikka Nasimasta, SDP. Mikä on Helsingin suurin yksittäinen ongelma, johon haluaisitte puuttua heti kautenne aluksi? Kyllä se varmasti tällä hetkellä on tämä laajempi segregaatiokysymys. Se on hyvin vaikea, se on hyvin monimutkainen, mutta asia, jota olisi pitänyt vielä vahvemmin tuoda. Suomeksi sama. Eli ylipäänsä asuinalueiden eriytyminen, ja ehkä tällä hetkellä mä sanon, jos yksittäisen asian täytyy sanoa, että kyllä se tällä hetkellä valitettavasti on nuorten syrjäytyminen ja siihen vaikuttaminen hyvinkin niin kuin ensisijaisesti. Okei, siihen palataan, ja siellä Anni Sinnemäki. Mehän ollaan eletty nyt todella poikkeuksellisia aikoja, ja kyllä itse ajattelen, että se ensimmäinen ja kiireellisin tehtävä on se, että Helsinki toipuu tästä pandemiasta inhimillisesti. Ja se tarkoittaa mun mielestä erityisesti nuoria sitä, että heille koituneet
ongelmat näistä rajoituksista, jotka on iskenyt nuoriin kovaa, niin että me niitä lähdetään korjaamaan määrätietoisesti ja huolellisesti, oli kysymys sitten oppimisen vajeesta tai esimerkiksi mielen kuormituksesta, joka on nuorille tosi iso kysymys. Kaikki nuoret, joita on tavannut tänä keväänä, me jatketaan tästä. on sanonut, että tämä on niin kuin iso kysymys, nuorten hyvinvointi. Nostatko sen ykköseksi nyt? Ykköseksi. Jussi Halla-aho. Maahanmuutto. Se ei tosin ole yksittäinen ongelma, vaan se on ongelmakokonaisuus. Ja yhä useammasta yksittäisestä ongelmasta on Helsingissä tulossa maahanmuuttoa. Me palataan, tarkoitukseni oli käydä nämä täällä tentit jossain puolivälin tienoilla, mutta kun kaikki sanovat, että tämä on tärkeä ongelma, niin muutamme käsikirjoitusta ja käymme sen tärkeimmän ongelman. Mutta mikä on Juhana Vartiaisen tärkeä ongelma? Tällä hetkellä se on se, jota Anni luonnehti, ne pahoinvoinnin ongelmat, joita tämä pandemia on kärjistänyt. Sitten olen huolissani kyllä helsinkiläisten terveyspalveluista vähän pidemmällä aikavälillä. Ja koska Nasima aloitti tämän jutun ja mennään tähän nuorisoon ja näin poispäin, nuorison keskuudessa on väkivaltaa. Täällä poliisit kertovat ja nuoret itsekin, että miten tuolla liikutaan nimenomaan tässä rautatieaseman ympäristössä, jossa tämä sanomatalokin on. Puukot taskussa, jengiydytään. Kysymys mennään eteenpäin. Uskaltaako Helsingissä enää liikkua? Mitä te takaatte turvallisuudelle, että nuoret pystyy itse liikkumaan ja pystyykö kohta muutkaan? Mitä te teette tälle? Jos ongelma on vaikea, niin mistä tämä ruvetaan purkamaan? Turvallisuuden tunne on tärkeä tunne ja se pitää tietenkin ottaa vakavasti. Jos tuntee turvattomuutta, niin ilman muuta se on tärkeä viesti, mutta Helsingissähän turvallisuuden tunne on nimenomaan lisääntynyt. Eri asuinalueilla myös nuorten turvallisuuden tunne on lisääntynyt. Turvallisuus tuo lisää turvallisuutta, mutta kiistatta tämä on ollut erittäin vaikea vuosi. Tämä on vaikuttanut monella tapaa. Rajoitukset ovat vaikuttaneet, ne ovat vaikuttaneet laajasti kuntalaisiin, kaupunkilaisiin, mutta erityisesti nuoriin. Ja kyllähän tämä pahoinvointi on kärjistynyt. Se on kärjistynyt. Nuorilla ei ole tekemistä. Nuoret niin kuin roikkuvat ehkä väärällä tavalla kaduilla. Valitettavasti nämä puukotusesimerkit, ne ovat hyvin traagisia. Mutta eihän tästä koronaa voi syyttää. Anteeksi. Eikä tästä koronaa voi syyttää. Totta kai voi syyttää. Tämä on ollut erittäin vaikea vuosi. Että kyllä nuorten osalta turvallisuuden tunne on viime vuosina merkittävästi lisääntynyt. Tämä vuosi on ollut aivan poikkeuksellinen. Sinnemäki. Mä näkisin, että se sosiaalisten suhteiden ja siteiden ja myös sosiaalisen kontrollin höltyminen, joka on ollut osa näitä koronarajoituksia nuorten kohdalla, on kyllä vaikuttanut siihen, että me ollaan nähty viimeisen vuoden aikana niin kuin poikkeuksellinen kehitys verrattuna aikaisempaan. Musta tähän nuorten tekemään rikollisuuteen tulee puuttua, no ensinnäkin tietenkin normaalina rikosasioina, mutta sitten kaupungin puolelta myös yhteistyönä nimenomaan poliisin, lastensuojelun ja koulujen välillä. Ja se, mikä luo tässä toivoa, on se, että kyllähän aikaisemmat vuodet tähän asti, niin kuin Nasimakin sanoi, niin meillähän on hirveän myönteinen kehitys Helsingissä oikeastaan kaikissa ikäryhmissä ja kaikilla alueilla koetussa turvallisuudessa. Ja ennen pandemiaa nuorten tekemien rikosten määrä tasaisesti vähentyi. Ja siksi myös uskon, että kun me puututaan tähän määrätietoisesti ja päästään purkamaan näitä rajoituksia ja myös auttamaan nuoria, niin uskon, että päästään tästä takaisin hyvälle uralle. Selittääkö tämä nuorten käyttäytyminen, niin voidaanko sitä yksiselitteisesti sanoa, että se on koronapandemia aiheuttama? Mä en sanoisi, että voidaan sanoa yksiselitteisesti, että se johtuu kaikki siitä, mutta on selvää, että tässä on ilmiöitä, jotka on täsmälleen osunut tähän niin kuin samaan ajankohtaan, jolloin nuoret ei ole käynyt koulua, toinen aste on ollut kiinni ja tietyllä tavalla se normaali kontrolli, joka on osa, sosiaalinen kontrolli, joka on osa nuorten elämää, niin uskon, että se on omalta osaltaan vaikuttanut, mutta sitten tämä ilmiö voi olla semmoinen, että se ei poistu itsestään, kun me palataan tavalliseen elämään, vaan meidän täytyy tehdä erityisesti töitä sen eteen, että me pystytään kitkemään nämä ilmiöt. Jussi Halla-aho, selittääkö korona tämän vai mistä on kysymys perussuomalaisten mukaan? No, korona on varmasti kärjistänyt monenlaisia ongelmia, mukaan lukien nämä ongelmat, mutta kyllä tässä täytyy huomioida kehitys myös ennen koronaa. On aivan totta, että meillä on yleisesti rikollisuus ja väkivaltarikollisuus vähentynyt Helsingissä. Toisaalta vakava väkivaltarikollisuus ja seksuaalirikollisuus, ne ovat lisääntyneet. Ne ovat kasvavassa määrin maahanmuutto-ongelmia. No, psykologisesti tämä mekanismi lienee suurin piirtein se, että nuori ihminen tarvitsee kunnioitusta ja oman arvon tunnetta. Ja jos hän on muuten epäonnistumassa elämässään tai ajautumassa sivuraiteelle, niin väkivalta ja jengeihin osallistuminen varmaan voi tarjota sitten sellaisia onnistumisen tunteita. Mutta niin kuin olemme poliisilta kuulleet ja monilta viranomaisilta, niin
nämä vakavan väkivallan tekijät ja jengiytyjät ovat hyvin voittopuolisesti maahanmuuttajia Itä-Afrikasta ja Lähi-idästä. Ja tällaiset jengit sitten vetävät mukaansa myös sellaisia kantaväestöön kuuluvia nuoria, joille mahdollisesti muuten ei olisi tällaisia kielteisiä viiteryhmiä tarjolla. Sitten tässä on kouluun liittyviä ongelmia ammatillisessa koulutuksessa. Viime aikoina paljon puheena olleet resurssiongelmat, jotka jättävät varsinkin monet pojat erittäin pahaan tilanteeseen, kun koulu ei saa otetta näistä nuorista. Kiitos. Ja Juhana Vartiaisen vuoro. Missä tämä ongelma kumpuaa ja mikä on Juhana Vartiaisen pormestariehdokkaan ratkaisu tähän tilanteen parantamiseen? No, mäkin muistuttaisin kuitenkin siitä, että ei meillä yleisesti ole synkkää näkymää ja parempaan suuntaan on mennyt. Kun mä pikkupoikana kävelin Nervanderin katua kouluun tultuani Kontulasta bussilla, niin siellä oli vielä semmoisia katupoikia, jotka tuli ja löi tosi kovaa, otti mun vähät pennoset ja hakkas mua koulupinnareita. Ei sellaista varmaan Nervanderin kadulla ole. Mutta ne hurjuudet ja väkivallanteot, joista puhutaan, niin niistähän kaikki tutkijat on aika samaa mieltä, että ne ongelmat on niin kuin nyt pienemmällä ryhmällä. Se on sitä polarisaatiota. Suurin osa nuoristakin voi hyvin, onneksi Helsingissä. Ja kaikki, kun tästä puhuu, niin oppii tutkijoilta ainakin sen, että se on tämä varhainen puuttuminen on kamalan tärkeää lastensuojelussa. Ja lastensuojelun resursseista minäkin puhun todella mielelläni, että kun perheiden ongelmiin puututaan riittävän varhain, niin niitä voidaan ehkäistä ja myös päiväkodeilla on tässä iso merkitys. Mennään eteenpäin tässä samassa teemassa, nämä on niputettavana, mutta kun tämä segregaatiosta alkoi, joka toisessa kantasanassa voidaan muuttaa melkein slummiutumiseksi, niin Anni Sinnemäki, onko Helsinki menossa kohti tämmöistä, niin kuin esimerkiksi tämän koronan aikana nämä tartuntatapaudet ohjautuvat tuonne Itä-Helsinkiin, Puhoksen, aina kun haluttiin joku negatiivinen juttu, niin Puhoksen kauppakeskus oli niin kuin suoraan sinne ja sieltä kyllä materiaalia saikin. Onko Helsinki menossa kohti slummiutumista? Ja ei ole. Perustele. Meillä on Helsingissä itse asiassa kohtuullisen hyvä tilanne, joka ei tarkoita sitä, etteikö meidän pitäisi tehdä ainakin asioita, todellakin pitää, mutta sanotaan, että meillä on sellainen tilanne, että me myös pystytään näkemään, että me voidaan saada tuloksia aikaan. Itse asiassa juuri tänään on tehty päätöksiä Puhoksen alueen uudistamisesta ja se on tietenkin tärkeää, että me toimitaan kaikilla alueilla, että kaupunki investoi eri puolille, pitää huolta siitä, että asuinalueet ei rapistu, että kaikille asuinalueille myös syntyy uusia asuntoja, jos on vuokratalovaltaista, on hyvä, että syntyy myös omistusasumista. Me ollaan eli sekoitetaan näitä. Sekoitetaan erityyppisiä asuntoja. Me ollaan Myllypurosta nähty hyvä esimerkki. Sinne on investoitu paljon. Metropolian kampus on siellä. Siellä on paljon uusia opiskelijoita. Alueelle on tullut lisää asukkaita, erityyppisiä asuntoja. Ja tällaista määrätietoista tekemistä meidän täytyy tehdä niin kuin kaikkialla kaupungissa. Ja samaan aikaan tietenkin sit huolehtia siitä, että kaikki koulut on niin hyviä, että ihmiset mielellään laittaa siihen lähikouluun Tämä koulu kuuluu kaikille, niin käydään tämä paletti läpi. Tähän kuuluu koulut. Ja tähän kuuluu Jussi Halla-aho myös työperäinen maahanmuutto, asuntojen hinnat, mutta Nasima Razmyar tähän samaan. Eli pelkäätkö, että tämän segregaation, eli tien päässä on slummiutuminen vähän niin kuin Tukholmassa? No ei me varmasti siihen päästään, koska me ollaan osattu tehdä oikeita asioita matkan varrella, mutta totta kai juoksua täytyy tässäkin parantaa. Meillähän on, kuten Anni sanoi, meillä on paljon tehty meidän eri asuinalueilla. Meillä on erittäin hyvää dataa siitä, että mitä tapahtuu, kun me aidosti viedään palveluita. Meillä on täydennysrakentamista, me kehitetään alueita, mutta toisaalta valitettavasti samanaikaisesti eriarvoisuus kasvaa, huonovointisuus kasvaa ja siinä mielessä totta kai me toivotaan ja halutaan myöskin näihin palveluihin satsauksia. Että viimeksi tänään taisi Juhana puhua veroalennuksista Twitterissä. Kyllä itse lähden siitä, että nimenomaan jotta me halutaan vaikuttaa, jotta me pystymme vaikuttaa asuinalueiden eriytymiseen, niin niihin täytyy totta kai satsata ja se tarkoittaa myös taloudellista resurssia. Onko nämä, en sano Eerasta nyt mitään, vaikka mieleen tuli, mutta niin, onko tämä slummiutuminen Helsingin niin kuin tie ja voidaanko sille jotain tehdä? Miten näitä perussuomalaiset ylläpitää tätä, että tällaista tapahtuu? Ja tässä tapauksessa niin kuin jäljet niin kuin pelottavat, mitä on edessä. Onko meillä vain maailmanloppu suurin piirtein tulossa? Minun mielestäni kannattaa lähteä siitä, että yhteiskunta koostuu ihmisistä ja samoin slummi koostuu ihmisistä.
Ei vääränlainen rakentaminen tai väärä maantieteellinen sijainti tee mistään asuinalueesta slummia, vaan se, että siellä asuu slummiutujia. Siis ihmisiä, jotka elävät ikään kuin valtavirtayhteiskunnan ulkopuolella. Ensimmäinen ongelma tässä keskustelussa on se, että ongelman olemassaolo kiistetään ja keskitytään taputtelemaan toisiamme selkään siitä, että olemme onnistuneet jossakin hyvin. Suomessa tilanne on parempi kuin se on Ruotsissa siitä yksinkertaisesta syystä, että meillä heikosti integroituvien maahanmuuttajien määrä on vielä pienempi kuin se on Ruotsissa, mutta me olemme tismalleen siellä, missä Ruotsi oli 20 vuotta sitten, ja 10-20 vuoden kuluttua olemme siellä, missä Ruotsi on tänä päivänä. Tätä kotoutumisen onnistumista pitää tarkastella per capita pohjalta. Suomi on esimerkiksi EU-maiden ulkopuolelta tulevien maahanmuuttajien työllisyyslukujen, koulupudokkuuden, rikollisuuslukujen osalta OECD-maiden toiseksi surkein kotouttaja, toiseksi suurin epäonnistuja Ruotsin jälkeen muuten. Että kyllä tällä perässä tullaan ja kovaa vauhtia ja tässä on aivan turha pettää itseään, että näin ei olisi. Juhana Vartiainen, puhutaanko tästä asiasta liian pehmeästi? Pitäisikö puhua suoremmin? Minusta tässä, tai ainakin itse puhun aina suoraan, ja en usko näihin kauhukuviin, joita Jussi Halla-aho tässä maalailee. Tämä, kun asuinalueiden erilaistumisen ongelmahan on sellainen, jota kaikki kaupungit jatkuvasti ratkovat, eikä tässä olla menossa mihinkään synkkään suuntaan. Helsinki on tähän mennessä onnistunut tässä kohtuullisen hyvin, ja ponnistellaan sen puolesta, että vastedeskin. Siinä voidaan vaikka, minä tiedän siitä Tukholmasta aika paljon, voidaan esimerkiksi antaa lisää voimavaroja sellaisille kouluille, jotka toimii ongelma-alueilla. Se on yksi tapa, se on toiminut hyvin. Sitten on monia niitä keinoja, joita tässä ja Anni ja Nasimakin luonnehti. Tämä peli ei ole lainkaan menetetty. Itse asiassa minä uskon, että me tullaan menemään parempaan päin. Mutta paljon riippuu myös kansallisesta lainsäädännöstä. Mä toivoisin, että tehtäisiin uudistuksia, joilla me saataisiin työssäkäyntiä lisää, koska siinä Jussi on oikeassa, että me olemme todella alisuoriutuja kansallisesti siinä, miten paljon ulkomailla syntyneet käyvät töissä. Mä menen Nasiman kautta, mä otan tämän työperäisen maahanmuuton, jota niin esimerkiksi Anni Sinnemäki on sanonut, että se olisi pääkaupunkiseudun etu. Onko se työperäinen maahanmuutto teidän mielestänne myöskin? Kyllä se on etu, ilman muuta. Kaupunki kasvaa ja kaupungin täytyy oikealla tavalla kasvaa. Me tarvitaan työvoimaa, me tarvitaan ennen kaikkea osaajia ja se ei ole mitenkään yksinkertainen ratkaisu. Tietenkin valtakunnallisesti tarvitaan siihen tarvittavaa lainsäädäntöä, mutta kaupungin tehtävä on tietenkin myös houkutella tänne osaajia ja siinä mielessä Helsinki on ehkä hieman vielä takamatkalla. Mä jatkan Nasima, mä tiedän kaikkien kannat on tästä tullut, että Halla-aho ei kannata työperäistä maahanmuuttoa, muut kyllä kannattavat. Ei tuo pidä paikkaansa. Siis riippuu työperäistä minkälaista, joka elättää itse. Me olemme esittäneet hyvin selkeästi, että tänne työn perässä muuttavalle ihmiselle pitäisi asettaa selkeä minimituloraja, joka on noin 3 000 euroa, eli suomalaisten mediaanitulo. Okei, tästä me päästään eteenpäin. Nimittäin, mä jatkan Nasiman kanssa tästä, kun tullaan tähän Helsingin asumiskustannuksiin. Ja täällä on niin kuin normaali keskituloinen ihminen, ei pärjää isän asumistuloa. Todettiin tuossa edellisessä yhdessä keskustelussa, että Kelan maksamat asumistukimenot lähentelee 3 miljardia. Helsingissä asumistuen osuus on 20% noin ruokakunnista. Niin miten te tämän ongelman, mä esitin tuon pohjakysymyksen, että kun nyt Kela maksaa näitä, niin siksi SDP, että kun siellä on Kojamoa, kaikkea muuta, jotka nostattaa tätä vuokratasoa ja sitten jaetaan siellä niin kuin osinkoja, niin mä esitin tämmöisen kärjistyksen kautta, että miten SDP ja Nasima Razmyar ratkaisee tämän asuntojen hintakehityksen, joka on tämän slummityön tai segregaation takana. Nyt mentiin aika monta mutkaa. Mentiin, mutta siksi mentiinkin. Kyllä asumisessa, tietenkin sitähän me olemme kaikki vahvasti korostaneet, sitä varten meillä on erilaiset asumisen maankäytön ohjelmat, joissa ollaan tehty oikeita linjauksia. Asuntorakentamista määrää täytyy lisätä, me olemme lisänneet sen nyt 8 000, mutta ennen kaikkea tätä ARA- ja kohtuuhintaista asumista tarvitsemme lisää. Milloin nähdään semmoinen päivä, että esimerkiksi joku poliisi, sairaanhoitaja ja perhe pystyy palkallaan ostamaan Kyllä tällä hetkellä esimerkiksi vuokratasohan on pysynyt, se ei ole nyt kovin paljon ainakaan noussut, ehkä hivenen jopa laskenut tässä tämänkin vuoden aikana. Kun riittävästi rakennetaan ennen kaikkea ARA-tuotantoon, niin sehän vaikuttaa myös siihen vapaarahoitteisen vuokra-asumiseen. Ja Sinnemäki kaavoitusihminen. Mä palaan ihan lyhyesti vielä tähän segregaatioasiaan siinä, että
Jussi nosti esiin näiden nuorten väkivallan tekojen taustalla tunteen kunnioituksen puutteesta. Ja kyllä mä näen, että se on sit todella tärkeää, että kun me puhutaan kaupunginosista ja niistä muutoksista, joita siellä tapahtuu, niin kaupungin johdossa täytyy tuntea kunnioitusta ja arvostusta niitä ihmisiä kohtaan, joita eri kaupunginosissa asuu. Oli kysymys sitten vaikka päihdeongelmaisista ihmisistä tai ihmisistä, jotka on vieraskielisiä, ja ne uudistukset täytyy tehdä yhdessä, ja uskon, että se lisää myös kaupungin hyvinvointia, jos meillä on sellainen johto, joka suhtautuu arvostavasti omiin kaupunkilaisiin riippumatta heidän taustastaan. Ja sitten asumisesta ehkä lyhyesti, niin tärkeätähän on se, että me pystytään rakentamaan sillä tavalla, että pystytään vastaamaan kysyntään. Sijoittajien etu olisi se, että rakentaisimme hirveän vähän, jolloin ihmiset maksaisivat asunnosta mitä tahansa, ja kun rakennamme riittävästi suhteessa kysyntään, niin silloin tavallisten ihmisten asema asuntomarkkinoilla paranee, ja vaikkapa sitten kun syntyy toinen lapsi, niin on mahdollista löytää se asunto täältä Helsingistä, eikä tarvitse muuttaa pois, jos ei halua. Tullaan nyt tuolta Itä-Helsingistä Kontulaan ja Puhoksen kautta tänne Helsingin Aleksanterin kadulle, niin tämä keskustan elinvoimaisuus on nyt päivän kovimpia keskusteluita, ja on todettu, että ei sieltä oikein polkupyörällä tonnin laukkuja tulla, tai siis halvalla autollakaan hakemaan tuossa, ja näitä liikkeitä lähtee Aleksilta yksi toisensa jälkeen, niin Anni Sinnemäki, vihreätä tästä on niin kuin paljon joutunut syytettyön peliksi. Oletteko te näivettämässä koko Helsingin ydinkeskusta, että siellä ei pysty kohta käymään kuin potkulaudalla tai polkupyörällä? Autoilu, liitetään tähän ja jatketaan kohta keskustelua. Helsingin keskustan elinvoima ja se, että me voitaisiin saada Helsingin keskustasta vetovoimaisempi ja viihtyisämpi, niin se on yksi mun tosi tärkeitä teemoja, ja työskentelisin sen eteen pormestarina todella innoissani. Meillähän on käynyt Helsingissä niin, jos nyt ei lasketa tätä pandemiavuotta, että meillä on vähän niin kuin pysähtynyt tämä keskustan kehittäminen. Se on harmi kyllä ollut semmoinen kokoomuksen niin kuin vaatimus, että täällä ei tapahdu mitään, että puhutaan tunnelista, puhutaan autoista, mutta mikään ei saa muuttua. Ja jos me katsotaan mitä tahansa kaupunkeja, oli ne sitten pienempiä kuin Helsinki tai suurempia kuin Helsinki, niin on selvää, että tämän päivän kaupunkikeskusta on sellainen, jos ihmiset viihtyy, jossa ne haluaa pysähtyä. Kaikilla kulkumuodoilla pitää voida tulla keskustaan, mutta sitä keskustan tilaa, niin se pitää olla viihtymiseen, oleiluun, ja se on myös niin kuin liikkeiden menestymisen edellytys. Ja ehdottomasti mun johdolla kehitettäisiin keskustaa sillä tavalla, että siellä liike-elämä menestyisi nykyistä paremmin ja että ihmiset todella viihtyisi siellä hyvin. Joo, Juhana Vartiaiselle seuraava kysymys. Edustat nyt kokoomusta puolueena pääkaupunkiseudulla, esimerkiksi Espoosta ja muualta tullaan tänne, niin onko tämä autolla pääseminen Helsinkiin estetty jo liikaakin, että tästä on tullut tämmöinen pelkkä pyöräilijöiden paratiisi? No se on. Ja kysymys, heitän samaan jatkoon, koska aika etenee, että vieläkö se kokoomus ajaisi tätä keskustatunnelia? Otetaan sekin tähän. No toi on, Timo, kyllä yliampuva luonnehdinta, että tämä olisi pelkästään pyöräilijöiden paratiisi. Kun mä liikun omat kaikki matkani pyörällä ja toistaiseksi ilman mitään sähköpyörää, niin olen oikein iloinen, että täällä on hyvällä yhteistyöllä rakennettu näitä pyöräväyliä. Mutta onhan autoliikenne on myös ihan välttämätöntä vallankin kaupungissa, jossa on kasvava vanhojen ihmisten väestö. Ja kyllähän edelleenkin tämä itä-länsi-liikenne täällä Helsingin niemellä esimerkiksi on aika hidasta. Mun mielestä näistä tunneleista se, että sehän olisi ihan pöllöä olla jotenkin niin kuin periaatteellisesti tunnelin puolesta tai tunneleita vastaan, että kysymyshän on siitä, että täytyy voida liikkua sujuvasti eri kulkuneuvoilla. Ja silloin mä luulen kyllä, että kun koko Helsinki kasvaa ja tila tulee yhä niukemmaksi, tulee yhä enemmän myös raideratkaisuja, niin kyllä me joudutaan näitä maanalaisiakin ratkaisuja katsomaan, mutta eihän mulla tietenkään mitään periaatteellista kantaa ole, että pitää olla tunneli tai ei, vaan olennaista on se liikkuminen. Mä haluan myös, että mun 90-vuotias äitini pääsee vastedeskin taksilla katsomaan jotakuta 10 lapsenlapsestaan, asui hän sitten ihan missä vaan. No taksi tai ei muuta. Onko tämä, otin tuosta kiinni, että kun täällä on pyöräilyä suosittu ja kävelykeskustaa, niin onko tässä menty vähän niin kuin nuoruuden ehdoilla ja vanhukset on unohdettu, jotka on Helsingissäkin kasvava ikäluokka? No minä aion ainakin pitää huolen siitä, että ei unohdeta, mutta hyviä kompromissejahan täällä on tehty. Enkä mä halua tässä niin kuin pelkästään kielteistä sanoa, kun mä jatkuvasti nautin näistä hyvistä pyöräväylistä myös, mutta aion pitää huolta siitä, että myös
autoilijat voi liikkua, varsinkin kun autokantahan sähköistyy, eikä pidä ajatella, että se on joku väistyvä liikennemuoto. Kiitos jo. Entäs SDP, miksi kysymyksen kärjistettynä, että miksi ei tehdä tunnelia alle, jotta autoilu menisi sinne, niin sitten täällä olisi helpompi kävellä, olisi parkkitilaa siellä? No, tämä keskustatunneli 1,4 miljardia oli täysin älytön ja SDP totta kai haluaa liikenneongelmia ratkaista. Se vara oli, anteeksi mä vaan palaan tuohon tunnelia. summaan vielä, kun se tuntuu, että nämä summat aina vaihtelee, onko miljardi vähän vai paljon, niin länsimetrossa meni suurin piirtein ylimääräkustannuksiin se sama määrä kuin... Mutta se ei ollut järkevää, eikä se ainakaan keskustaan viihtyisyyttä tätä elinvoimaa olisi lainkaan lisännyt. Sen sijaan varmasti tunneleitakin tarvitaan. SDPn valtuustoryhmä on hyvin myönteisesti suhtautunut nimenomaan tähän Satapan-tunneliin, joka tulee Jätkäsaareen, ja sitä kautta pystytään Jätkäsaaren liikennettä, ennen kaikkea rekkaliikennettä sujuvoittamaan. Mutta jos tähän keskustakysymykseen saa nyt vastata, niin kyllähän suuri kaupunki, juuri kuten Juhana sanoi, niin perustuu joukkoliikenteen ja kevyen liikenteen varaan, ja tätä pitäisi meidän ennen kaikkea kehittää. Kyllähän keskustankin voi tulla autolla, meillä on sitä varten parkkihalleja olemassa, mutta tässä keskustan elävöittämisestä ja elinvoimasta on paljon suuremmasta kyse, ja sitä nyt todella toivon, että seuraavalla valtuustokaudella katsotaan hyvin, hyvin herkällä korvalla. Meidän on hirveän vaikea enää kilpailla verkkokaupan kanssa, joka on helppoa ja sujuvaa. Meidän täytyy keskustasta tulla etsimään niitä elämyksiä, ja jos lopuksi saan sanoa, niin jokainen voi arvioida, että oliko Keskuskatu ennen viihtyisämpi vai nykyään. Ja näitä ratkaisuja me tarvitaan, ja Anni sanoi hyvin, että nämä kansainväliset esimerkit maailmalla ja kaupungeissa ovat erittäin hyviä, niin en näe, että minkä takia Helsingin täytyy olla tässä suhteessa sitten hyvin taka-alalla. Jussi Halla-aho, te olette tunnettuja pyöräilyihmisiä kanssa, mutta jos se teistä riippuu, niin mikä on autoilun tulevaisuus Helsingin keskustassa? No, mä olen tosiaan 25 vuotta pyöräillyt kaikki matkani Helsingissä, ja silloin 90-luvun puolivälissä pyöräilyinfrastruktuuri ei ollut lainkaan sillä tasolla kuin se on tänä päivänä, mutta mielestäni se ei silloinkaan ollut kovin vaikeaa. Olen usein ajatellut sitä, että vihreät ja vasemmisto ovat jotenkin aivan tarpeettomasti huolissaan minun oikeuksistani polkupyöräilijänä. Ja kun pyöräinfrastruktuuri ja autoilun mahdollisuudet ovat jossain määrin, ne eivät ole toisiaan poissulkevia, mutta ne ovat tietynlaista nollasummapeliä, koska kadussa on vain se tietty määrä senttimetrejä leveyttä, niin minun mielestäni täällä pärjää pyörällä aivan hyvin. Sen sijaan tunnen useita kivijalkakauppiaita aivan henkilökohtaisesti, jotka ovat nykyään entisiä kivijalkakauppiaita, jotka ovat vieneet liikkeensä tuonne kehälle jonnekin Konalaan. Ja syy on ihan yksiselitteisesti se, että täällä ensinnäkin maksaa liikaa se kiinteistötila, sen vuokra, siis se liiketila, ja sitten se, että asiakkaat eivät pääse autolla siihen eteen. Se on elintärkeää monelle yritykselle. Niin, Anni Sinnemäki, mä lisään vielä tähän, että nimenomaan vihreät ja te henkilökohtaisesti olette hyvin voimakkaasti ajaneet myöskin näitä kaupunkipulevardeja, Hämeenlinnan Tuusulan väylää ja näin poispäin, niin sehän entisestään blogittaa tätä keskustaa, niin mikä tässä on niin kuin aatteellisesti niin voimakasta, että tämä Helsinki eristetään esimerkiksi muusta Uudestamaasta, että tänne on vaikea tulla autolla? Kaupunkibulevardit itse asiassa helpottaa Helsingin keskustaan pääsyä. Enemmän ihmisiä pääsee niitä pitkin keskustaan kuin nykytilanteessa. Eli ne ei ole blokittamista, vaan ne on nimenomaan sitä, että tänne olisi helpompi tulla yhä useamman ihmisen. Sitten ehkä pari huomiota vielä tähän keskusteluun, että musta on tärkeää huomata ja tärkeää myös kiinnittää huomiota siihen, että silloin kun meillä on niin kuin hyvää tutkimustietoa, hyvää dataa, niin se on niin kuin hyvä käyttää hyväkseen politiikassa. Ja esimerkiksi keskustan osalta on tutkittu sitä, että ketkä tuo eniten rahaa keskustaan. Niin sehän on noin 4/5 keskustaan tulevasta rahasta, joka käytetään täällä, tulee joukkoliikenteen, kävelijöiden ja pyöräilijöiden mukana. Eli myöskään niin kuin liike-elämän näkökulmasta ei kannata halveksua niitä pyöräilijöitä, ne voi ostaa yllättävän kalliita laukkuja. Ja sitten tästä ikäryhmäkysymyksestä, niin se on totta varmasti, että vaikka Jussi, kun hän on pyöräillyt täällä, mikä on siis upeaa, että ihminen on 25 vuotta pyöräillyt tässä kaupungissa, se on hyvä liikkumismuoto, terveellinen, niin me halutaan, ja meillä on niin kuin Helsingissä tavoitteena se, että pyöräily olisi turvallista ja sujuvaa kaiken ikäisille ihmisille. Ja jos mä nyt vaikka ajattelen sitä Hämeentien uudistusta, jossa nyt näkee lapsia pyöräilevän, ja siellä on avannut uusia kivijalkaliikkeitä, kun siitä tuli joukkoliikenteeseen ja pyöräilyyn painottuva katu, niin samalla tavalla vanhemmat ihmiset pystyy pyöräilemään pidempään silloin, kun ne meidän väylät on hyviä. Ja myös silloin autoilu on helpompaa, kun niille, jotka todella tarvitsee sitä autoa, niin he voi käyttää sen tilan, ja muut sitten pyöräilee ja käyttää joukkoliikennettä. Anni Sinnemäki, mä oon aina toivonut, että pääsen julkisessa tilaisuudessa esittämään tämän
tämän kysymyksen. Nyt mä sen pääsen esittämään. Miksi ihmeessä, kun on noita boulevardeja, on näitä siltahankkeita ja kaikkea muita, niin miksi Helsingin kaupunki teettää aina ne suunnitelmat ja kuvaa ne heinäkuisessa loistossaan? Ei koskaan näy marraskuista maisemaa tuolla esimerkiksi Tuusulaväylässä, jossa on cappuccino-kahviloita, niin minkä ihmeen takia ei luoda sellaista realistista kuvaa? Täällä Suomessa on suuri osa on jotain muuta kuin heinäkuuta tai kesäkuuta. Niin miksi onko tämä propagandia? Aikaisissa suunnitelmissa on ollut aika hyvin myös sellaisia räntäsateisia kuvia. Ja kun tässä on puhuttu näistä tunneleista, niin tässähän nyt louhitaan tätä kävelyn ja pyöräilyn tunnelia tästä raiteiden alitse. Ja mä luulen, että se tulee palvelemaan ihmisiä tosi hyvin marraskuussa, kun siinä tulee semmoinen hetki, että ei tarvitse olla räntäsateessa, kun pyöräilee keskustan läpi. Itse asiassa Helsingin kuvissa sekä vuoden ajat että erilaiset ihmiset, erinäköiset helsinkiläiset täytyy vahvasti tuoda. Tästä me olemme itse asiassa meidän viestinnässä keskustelleet ja nostaneet sen esiin, että ihan tavallaan hyvä huomio, mutta joka päivä ei paista aurinko. Tunnistatko ongelman, että arki ei ole sitä, että juodaan cappuccinoa marraskuussa Tuusulanväylän rannalla? Ei ole, mutta toisaalta ne on havainnekuvia, että... Halla. Ja mä olen usein ilmaissut huoleni siitä, että meillä kaupunkitilan suunnittelu perustuu liiaksi näihin aurinkoisiin havainnekuviin, jossa ihmiset istuvat läppärisylissä jossakin ja ryystävät lattea pahvimukista ja kohtailevat toisiaan. Se on jonkinlainen pakkomielle vihervasemmistolle, että ihmiset pitää saada kohtaamaan toisiaan julkisessa tilassa. Pitää rakentaa tällaisia kaupunkilaisten avoimia olohuoneita. Eivät normaalit ihmiset kaipaa sellaisia, tai niitä ainakin on täällä riittävästi. Ihmiset käyvät töissä, heillä on harrastuksia, heillä on niin sanottu oma elämä ja perhe. Eikö vain, että tämä meidän takana oleva keskustakirjasto Oodi on hieno esimerkki siitä, miten ihmiset täällä kohtaavat. Kaupungin tehtävä, kaupunkilaisten ennen kaikkea meidän niin kuin ydin ja kaupunkilaisen ydinelämä on se, keskellä että me kaupunkia kohdataan. oleva Kyllä, tämä sääkysymys on tuosta sitten kun toinen Käpylästä kysymys. menet pohjoiseen, niin juodaanko siellä lattea? No se latte on nyt ehkä tässä Timo toissijainen kysymys, että kuka juo lattea ja kuka ei, mutta tästä keskustan ehkä tässä kysymyksessä ja keskustelussa turistit on unohtunut, että jos turisteja mietitään niitä kalliita laukkuja, niin turistit niitä ennen kaikkea ostavat ja sitäkin varten kävelykeskustaa täytyy parantaa. Tästä voisi jatkaa vaikka kuinka paljon tämmöistä toriparlamenttikeskustelua, mutta tentti lähenee loppuun. Mulla on 2 kysymystä, nopeasti käydään nämä loppuun vielä. Hallitus on säätämässä ruuhkamaksujen käyttöönottojen mahdollisesti. Kuka ei kannata ruuhkamaksuja Helsinkiin? Halla-aho? Siis siihen pitäisi analysoida, että hyödyttääkö ne. Meillä ei ole edes lainsäädäntöä, että musta se on hassua ottaa niihin periaatteellisesti kantaa. Nehän on toiminut jossain isoissa kaupungeissa, mutta eihän ole näyttöä siitä, että ne parantaa tilannetta. Halla-aho oli selkeästi vastaan. Nostan puoliväliin. Maailmassa on olemassa kaupunkia, jossa on liikenteelliset perusteet pyrkiä saamaan vähemmän henkilöautoja samaan aikaan keskustaan, mutta Helsingissä ei sellaista tilannetta todellakaan ole. Mielestäni on täysin kohtuutonta, että meillä pieni- ja keskituloiset ihmiset ajetaan asumisen hinnalla ulos kaupungista ja sen jälkeen sakotetaan heitä siitä, että he joutuvat käymään täällä töissä autolla. Joo, ja lyhyesti Rasima ja... No mä sanoisin, että tosi hyvä vastaus tähän kysymykseen löytyy vaalikoneesta viime eduskuntavaaleista Juhana Vartiaisen kirjoittamana siinä, että kuinka on erinomaisia esimerkkejä siitä, että ruuhkamaksut toimii monissa kaupungeissa hyvin ja sen kannattaisi olla mukana keinovalikoimassa. Ja itse ajattelen samalla tavalla, että meidän ei kannata sulkea sitä pois, vaan se pitäisi olla yksi mahdollisuus, jota voidaan käyttää. Ja paras, mihin se toimii oikeastaan, on ehkä se, että jos me halutaan, että se autoilu sujuu hyvin, niin silloin tämä voi olla sellainen keino, jolla se taataan. Joo, ja mä huomautan tähän loppua kohden, että nämä vastaukset voi lukea Ilta-Sanomien vaalikoneesta, jossa tämä kysymys on. Ja siellä myöskin Nasiman... Joo, itse on myöskin sanonut, että ei ole tällä hetkellä ajankohtainen. Täytyy olla toki keinovalikoimassa mukana. HSL:han on tästä antanut myönteisen kannan juuri tämän liikenteen sujuvoittamisen vuoksi, mutta siihen tarvitaan ennen kaikkea lainsäädäntöä. Sosiaalipolitiikka ja sote jäi tästä lapsipuolen kysymykseen, mutta tämä on viimeinen kysymys, jonka mä kysyn. Ja niin kuten sanoin lopussa, että näitä kaikkia teidän osaltanne kannattaa käydä tutkimassa Ilta-Sanomien vaalikoneesta, löytyy netistä, siellä on kysymyksiä laidasta laitaan, oikein spesiaali Helsinki-kysymyksiä. Mutta kaupungilla menee pirun hyvin suoraan sanottuna ja hallituskin hoiteli tänne koronarahaa niin, että paukkuu. Ja siinä nyt on 3 puoluetta ainakin, jotka poistivat Helsinkiin lisään tuossa viime vuoden puolella. Eli vain 1-vuotiaille tehdään tätä ylimääräistä Helsingin kotihoidon tukea. Nyt kun rahaa on, niin pitäisikö se Anni Sinnemäki palauttaa? Mä luulen,
luottaisin tässä ehkä maan hallitukseen, joka on tekemässä perhevapaa-uudistusta, jossa tähdätään nimenomaan siihen, että säännöt olisi tasa-arvoon Älä luota nyt vaan kysy meiltä, että oliko se virhe ja palautetaanko Helsinki lisää. Meille oli tärkeää, että se säilytettiin 1-vuotiaille asti, että siitä ei luovuttu lähti kokonaan. vuosi pois. Oliko se yhtä tärkeää se vuoden nitistäminen kuin se vuoden säästäminen? Tämä on tietenkin, onko lasi tyhjä? Ja ajattelen, että kun me nyt tarvitaan satsauksia, niin laittaisin niitä ehkä ennen kaikkea sinne varhaiskasvatuksen ja peruskoulun laatuun. Okei, Nasima, miksi otettiin? Tietenkin, se on väärä, jos meillä ei ole riittävän paljon varhaiskasvatuspaikkoja. Mutta rahaa tuli, on koronarahaa ja kassa pullistelee, niin seurata, lapsiperheiltä otettiin pois. Se päätös tehtiin, mutta samanaikaisesti meillä on hallituksen miksi tärkeä SDP halusi lapsiperheiltä tämän pois? Seurataan sitä. Miksi kokoomus halusi tämän lapsiperheiltä pois? Se oli mun mielestä Helsingin vastuupuolueiden järkevä sopimus, joka vastaa muuten sitä suuntaa, johon Euroopan kaupungeissa mennään. Kun kaupungit on yhä moninaisempia, niin on tärkeää, että lapset saa hyvät valmiudet kielellisesti ja muuten, ja varhaiskasvatus on tässä tärkeää. Mutta se oli hyvä päätös, hyvä sopimus vastuupuolueiden Jussi Halla-aho. kesken. Joo, tämä on hyvä esimerkki siitä, miten kaikista kysymyksistä on tulossa maahanmuuttokysymyksiä. Se, että tässähän pitäisi puhua suomalaisista perheistä, mikä on meille kaikkein sopivin malli, niin täällä lähdetään siitä, että mikä on maahanmuuttajien kotoutumisen kannalta kaikkein järkevintä. Mä en tainnut puhua maahanmuutosta. No, joka tapauksessa... Mutta sen maahanmuuton yleensä sitten aina haluaa kuulla. Mä luulen, että se, että jos hallitus onnistuisi tekemään kunnallisen perhevapaa-uudistuksen, se toimisi paremmin kuin tällaiset kunnalliset lisät, koska siinä voitaisiin huomioida se, että meillä vanhemmuus verrattuna muihin Pohjoismaihin niin on tosi epätasaisesti jakautunut, ja perheiden etu olisi se, että myös isät sais isomman roolin vanhemmuudessa. Hyvä, kiitos Anne. Tähän on hyvä lopettaa. Vaalithan ovat siis 13. kesäkuuta, ja niin kuin tässä nähdään, niin paikalliset asiat puhuttaa, että ei tässä 1 tunti riitä edes Helsingin asioiden käsittelemiseen, saati kun pitäisi kytkeä koko valtakunnan asiat näihin. Eli kiitoksia vieraille. Kaikkia menestystä voimakkaassa taistelussanne Helsingin pormestarin paikan suhteen. Kiitos. Kiitoksia paljon.